viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on tuettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä enää laivoiltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, lakupiippu, kattokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä, huhhuh. Katsokaa, tämä minun ystäväni, tää kuvaa tämän hetki kun minä nautin tätä kauheutta tuohon, katsokaa, nämä aromit.